Katselimme GPS:stä Leena Eliassonin mielenkiintoista reitin valintaa ja ainakin kello siitä tykkää. Hyvällä ajalla 15 jäljessä, eli 11 sekuntia hän joutunut tuossa Eliassonin vauhdissa. Ilmiselvästi todella kulkupäivä Leena Eliassonilla tänään. Tatjana Jakkina, third fastest. Catched by Eliasson, but looks like she has trouble to hang there. 52.04. Third place. Minä Kauppi tällä hetkellä siis 48 sekuntia varvauksessa jäljessä Leena Eliassonia. Äsken silmin edessä ollut Tatjana Jakkina kolmantena 2.11 kärjessä. Anni-Maija Tikke tällä hetkellä viidentenä. Ja lähtövuorossa seuraavaksi Saksan Sören Löss. 26-vuotias opiskelija Jeenan kaupungista, opiskeli välillä myös Tampereella. Very soon we will also have Simone Nigli. Kilpailija numero 13 saapuu maaliin Ursula Kadan, Itävalta. Ja Kadanin loppuaika oikeuttaa tässä vaiheessa 13 sijaan. Hetken kuluttua nähdään, mitä Simone Nigli, joka teki täysin erilaisen reitinvalinnan tuolle pitkälle välille kuin Leena Eliasson, jonka reitinvalinta kaikesta päätellen ei ole ollut ainakaan huono. Mikä on Niglin vastaus aivan hetken kuluttua? Hän leimaa tuossa 12 rastilla ja sen jälkeen kaartaa silmiemme eteen. Ursula Kadan from Austria, 13th, time 1:48.20. Still in lead, Amelie Chatang, second, Alison Crocker, third, Sarina Jentzer. When 18 women have finished. Simone Nigli starttasi kello 13.19, eli käyttänyt 49, ei johda reilusti, mutta todennäköisesti johtaa vielä kuitenkin. Kyllä johtaa, siinä lähtää 26 sekuntia ainoastaan eroa Leena Eliassonisiin, joka on selkeässä nousussa tässä vaiheessa kilpailua. The game is still open. Nigli is fastest, but only 26 seconds to Leena Eliasson. 1:14 to Minna Kauppi and 4 Tatjana Jakkina. We are still waiting for Tuve Aleksandersson. While we have Michela Guzzardi from Italy to finish. Dan Nigli there. Still about half an hour to go, a little bit more perhaps. Catherine Taylor, Iso-Britannia, Tuve Aleksandersson, siinä kaksi suunnistajaa, jotka vielä ylläävät tuon varvauksen uusiksi. Anni-Maija Tikke on käynyt varoitusrastilla, eli saamme hänet hetken kuluttua. Tuolta varoitusrastilta on noin 1,1 kilometriä tänne maaliin, eli 5 minuuttia, mutta se mikä on mukava